ohitte. Se oli Paloniemi, joka ohitti Antti Naho. Tässä tulee Tuurala pääsuoralle kärjessä, Rajala kakkosena, Puttonen kolmantena. Sitten tulee 10 Paloniemi, 24 numerolla Salminen ja Antti Naho Jonilla. Ei nyt oikein kulje Kituperä Racing Fordi. Ja takasuoraan mennään siellä Tuurala edelleen kärjessä, Rajala kakkosena, Puttonen kolmantena. Edelleen tulee Tuurala, hyvin pystyy pitämään kärkeä, vaikka se lähdetään kotaan viimeiselle kierrokselle. Tuurala tulee kärjessä, Rajala kakkosena, Puttonen kolmantena. Mennään tuolla viimeiselle kierrokselle kakkospistettä kohti. Pikkuinen jarrutus siellä Tuuralalla ja leikkaa sinne. Pääseekö Jotto siinä leikkaamaan kärkeen? Ei pysty